olisi taas uuden vlogin aika. Tänään on torstai. Mulla on taas täällä mun perinteinen etätyöpäivä menossa. Ja nyt on jo lounastauko. Aamupäivän mä oon istunut tossa koneella ja tehnyt töitä. Siis mä äsken kattelin, että tuo niin oli silleen jopa ehkä vähän valosaa, eikä satanut. Että mä menen ulos kävelylle tälle lounaalla. Mutta siinä mä en niin heti lähtenyt, enkä aloittanut mun lounastaukoa. Niin nyt siellä on ihan pimeätä ja sateista, niin nyt jää kyllä varmaan lounaskävelyt välistä. Tänään lounas on ihan vaan tämmönen bataattisosekeitto, josta on noissa päiväys, niin oli -30%. Ja sit kun tossa ei ole oikein mitään proteiiniä, niin mä sit lisään sinne raajuustoa. Ja sitten teen ruisleipää kylkeen. Siinä on mun nopea torstai-päivän lounas. Mä periaatteessa syön ja menen jatkaa töitä ja kuvailen sitten lisää töiden jälkeen. Mä lopetin just äsken työt. Kello tulee jo... Paljon se kello on jo? Niin, kello tulee jo 6. Niin me syödään nytten päivällistä. Mulla on tosi kova nälkä, koska lounasta aikaa ja... Onko jotenkin piinaa tää kamera? Ja sit se ei ollut ihan hirveän täyttää se mun kasvissosekeitto. Niin mä menen syömään ja sitten pitää vähän fiksata tää naamaa ja sitten me lähdetään vielä käymään kaupassa. Mennään käymään Iso-Omenan Prismassa ja sitten samalla reissulla parissa muussakin kaupassa. Niin joo, mutta pitää nyt aika silleen nopealla tahdilla nyt syödä, että pääsee sitten lähtemään. Koska sitten mulla on kanssa tulossa Budbeen kuljettama paketti, niin sekin tulee kohta. Tai kohta, mutta siis silleen, että pitää olla ajoissa kuitenkin kotona sit sitäkin ottaa vastaan. Tänään päivällinen on uunissa paistettuja lohkoperunoita ja tommonen Finduksen kalafile. Tarvitaan saippua tai perunaa. Siis musta tuntuu, että arkipäivä kyllä menee aina tosi nopeasti. Tai just tälleen, jos haluaa kuvata niinku tämmöstä arkipäivän vlogia, niin tuntuu, että koko päivä on mennyt ja niinku vastelleen illasta pystyy niinku aloittaa sen videon silleen kuvaamisen. Mutta joo, mun mielestä tälleen torstaina nyt on kyllä hyvä mennä tekemään isot ruokaostokset, niin sitten ei tarvii niinku huomenna töiden jälkeen, kun on perjantai, niin sitten voi aloittaa viikonlopun, eikä sitten tarvii lähteä mihinkään ruokakauppaan pyörimään. Mä haluaisin käydä katsoa jostain kirjakaupasta tai Glasulta niinku tusseja ja sitten semmoista niinku värityskirjaa. Koska niin kuin mä pari videoa sitten puhuin, niin musta olisi kiva niin kuin tähän iltaisin töiden jälkeen jotain tommoista niin kuin rentouttavaa tekemistä, mikä ei ole niin kuin sitä, että on niin kuin ruudun ääressä, että ei katsoisi telkkaria tai TikTokia tai jotain muuta niin kuin puhelimelta tai tälleen. Niin tuntuu, että sellainen värittäminen voisi olla tosi kivaa. Ja sitten mä kanssa sain sen videon kommentteihin kivan vinkin siitä, että tuolla Söstrene-kreenessä olisi semmosia kivoja niinku, semmosia tavallaan niinku askartelusettejä, mistä on niinku kaikki tarvittavankin tiettyä niinku juttu, mikä voi askarella. Niin nekin kiinnostaisi mua kyllä tosi paljon. Tosi kivan kuulosta puuhaa. Mutta harmi, ettei tuolla Iso-Omenassa ole tuommoista Söstrene-kreeneä, niin nyt en pääse tänään semmosia kattelee. Siis mun pitäisi pestä mun meikkisiveltimet ja sitten mun pitäisi pestä kans mun Dyson, tai se mun Dysonin Airwrap. Niin mä voisin yrittää nekin tästä hoitaa. Ja tästä tulee tämmönen video, missä tehdään asioita, joita mä oon vältellyt. Siis mä oon nyt tykästynyt käyttää niinku tälleen arkiripsivärinä tämmöstä niinku purkundin väristä. Tai tämmöstä niinku viininpunaista ripsiväriä. Mun mielestä tästä tulee tosi kiva lopputulos. Tää mikä mulla on, niin on tämmönen Oriflamen. Mä oon saanut tän niinku PR-nä, mutta tästä tulee tosi kiva lopputulos. Ja siis ei muista näyttää silleen... Ei tää näytä semmoista outoa ripsiväriä tai niinku värikästä. Musta näyttää siellä niinku ruskealta ja sitten jotenkin tää korostaa tuon silmien vihreyttä ja tulee silleen niinku pehmeä luukki, niin tää on kyllä tosi kiva. Mutta mä menen etsiä vielä mun huulirasvan ja sit lähdetään sinne Iso-Omenaan. Niina sanoi, että se oli ostanut täältä semmosia tusseja, millä voi värittää. Onko se se? Mutta mä oikeasti luulen, että voisin niinku kuitenkin tykätä niinku värittämisestä, koska siinä ei tarvii niinku olla niin taiteellinen, siinä vaan niinku väritellään ja sitten tulee kivoja kuvia.
Eikö joku tommonen riitä? Toikinhan maksaa 25 €. Niin tiiäks tää on 30. Joo. Siinä on, kato, kaksipäisiä. Siinä on ohut pää ja sitten leveämpi pää. Niitä on joka värissä. Ja mutta tässä on myös tämmöisiä söpöjä askartelusettejä. Ompelusydämet. Tai sitten joku kyyhkyset. Paperiton askartelusetti. Otetaan tää. Tarvitaan se muuta täältä lasulta. Joo. Eikö se tälleen kun joulu on tulossa, niin olisi kiva märitellä vähän tämmöisiä joulukuvia? Tää jotenkin kutsuu mun nimeä kyllä. Siis mä ostin näitä sieltä I Love Me-messuilta. Ja nää oli ihan sikahyviä, niin mä haluan ottaa näitä. Ai. Kummat oli parempia? Piparmintti tai pipari? Ja mä ajattelin, mä teen huomenna lounalla silleen uunissa laitan kikhenellä bataattia ja sitä sen salaattia ja sitä petaa päälle ja sitten tulee hyvä lounas. Kunnon sepäiväinen. No jos mä teen sitä bataattia ja kikherneitä, niin kyllä siitä riittää päivällisellekin. Ota sun kahvilaista. Mitäs me otetaan? Ja onkohan tää hyvää? Mä en koskaan maistanut. Se on tarjouksessakin 219. Pitäisikö ottaa huvikseen testiin? No niin, nyt on ruokaa taas hetkeksi aikaa ja sit tosiaan ostin ne tussit ja tämmösen ihanan jouluisan värityskirjan. Niin mun perjantai-illan suunnitelmat huomenna on varmaan niinku istua kotona värittämässä värityskirjaa. Mut ehkä oikeesti siis taisi silleen niinku rentouttavaa illalla, et ei just selaa kännykkää, vaan niinku rauhassa värittelee, niin tää ei niinku aktivoi liikaa aivoja ja sit niinku rauhoittuu ja sit tulee hyvät unet. Mä ainakin toivon, että käy näin. Me päästiin kaupasta kotiin ja tyyliin, no melkein heti kun me oltiin tultu kotiin, niin tuli toi Budbee-kuski ja sain sieltä mun Lykon paketit. Mä en tiedä, siis nää jostain syystä tuli niinku 2 eri paketissa ja vielä niinku samaan aikaan, vaikka mä tilasin nää niinku 1 tilauksessa. Mä en tiedä mitä tässä kävi, mutta mä tilasin täydennystä muutamaan ihonhoitojuttuun, niin voidaan vaikka huomenna aukaista nää, koska nyt mä en jaksa, mua väsyttää jotenkin tosi paljon. Niin mä luulen, että nytten mä tästä suoraan menen vaan suihkuun ja otan iltapalaa ja menen sit nukkuu. Söin aamupalainen aamukahvin, sit mä puin tässä treenivaatteet päälle, koska mä ajattelin nyt, että mä menen tonne meidän alakerran salille tekee jonkun pienen treenin. Tänään on siis lauantai, tai just kun mä kuvasin toi alkuosa tästä videosta torstaina, mä ajattelin, että mä olisin niin eilen jatkanut perjantaina, mutta kuten mä just viime videossa sanoin, niin mulla on ollut vähän stressiä ja sitten mä oon vähän nukkunut huonosti, niin sit eilen ei ollut oikein vaan fiilistä niin kaivaa kameraa esiin ja kuvata videoa, mutta nyt tälleen lauantaina hyvien yöunien jälkeen, niin halusin jatkaa tätä. Mulla ei ole tänään mitään sen ihmeellisimpiä suunnitelmia, että ajattelin ihan vaan viettää tämmöisen kivan lauantain ja sitten mä ajattelin kanssa, että voisi vähän hoitaa tommosia asioita to-do-listalta, mitä mä oon tässä vältellyt. Esimerkiksi pestä mun Dysonin ja pestä mun meikkisiveltimet ja kaikkea tommoista pientä, mitä nyt on jäänyt ehkä vähän niinku roikkumaan. Mutta mä menen nyt ekaksi käymään siellä salilla. Siis mä en käy kuntosalilla ikuisuuteen, en oikeasti muista milloin viimeksi. Et mä oon just käynyt niillä Club Studion Megaformer-tunneilla, Hot Sculpt-tunneilla. Ne on ollut musta tosi kivoja, niin ei ole ollut silleen innostusta kuntosalitreeneihin, mutta nyt kun ei mitään niin kuin varattu tälle päivälle ja tekee mieli vähän liikkua, niin menenpäs tuonne meidän pikkusalille tekee varmaan jonkun jalkatreenin.
tommonen salitreeni. Ja toi on kyllä niin kiva, että... Okei, täällä kaikuu nyt. Ja toi on kyllä niin kiva, että on tolleen niinku... Tavallaan oma pieni sali. Niin saa rauhassa tehdä treenin. Lounaaksi on eilen tehtyä uunilohta ja perunamuusia. Niin syön tämän. Me pilkotaan vähän vihanneksi. Sen jälkeen mä menen kuivaa hiukset ja sitten mä ajattelin, että voisin mennä käymään vähän ulkona. Ennen kuin tulee taas ihan pimeätä. Pitäisi kyllä useammin tehdä lohta. Tää on tosi hyvää. Lohi on varmaan mun niinku lemppariruoka. Tai yleensä aina, jos mä menen ravintolaan ja sit siellä listalla on lohta, niin mä yleensä aina tilaan sen. Siis ruoan jälkeen mä kuivaan hiukset ja nyt mä oon tässä vähän ootellut, koska siellä ulkona alkoi vähän niin tihkuttaa vettä, niin mä en halua lähteä mihinkään vesisateeseen nyt ulos. Mutta nythän siellä tulee yhtäkkiä jo pimeätä, kun kello on niin kuin jo 4. Mutta joo, mä lähden nyt käymään tosiaan siellä ulkona, ennen kuin tulee pilkkopimeätä. Ja sit sen jälkeen mä ajattelin, että vois vähän niin kuin tehdä näitä asioita, joita mä oon vältellyt pois to-do-listalta. Niin sit on kiempi viettää silleen rauhallista lauantai-iltaa kotona. Ajattelin pestä Dysonin, pestä mun meikkisiveltimet. Sitten mun pitäisi siivota toi niinku kylppärin se taso. Siihen on kertonut kaikkea tavaraa, hiusjuttua, meikkiä, mitä lie, niin se siivota. Sitten loppuillan, niin mä ajattelin, että voisi viettää ihan rauhallista lauantai-iltaa kotona. Tyyliin syödä jäätelöä ja väritellä tai lukea kirjaa tai jotain tämmöistä. Laittaa kasvonaamioon. Tää kuulostaa hyvältä lauantai-illan suunnitelmalta. Mä tulin tänne kylppäriin ja ajattelin nyt alkaa siivoamaan täällä ja pesemään siveltimiä, Dysonia ja kaikkea tämmöistä. Mutta sitten mulle tuli mieleen, että mulla jäi avaamatta nämä mun Lykon paketit, jotka tuli silloin torstaina, mutta sitten mä en enää siihen aikaan jaksanut alkaa näitä avaa. Ja sitten mä ajattelin, että mä haluan näyttää näitä tässä videolla. Niin tehdään tää tässä välissä. Joo, aamuun illalla mä oon käyttänyt kasvovetenä nyt tätä Laneisin tätä Cream Skin Toneria. Mun mielestä tää on tosi semmonen hyvä kosteuttava kasvovesi. Niin siitä tilasin tämmösen ison putilon. Mut joo, tää on kyllä oikeesti ollut tosi hyvä. Et sanoisin, että tää on kyllä niinku jokaisen euron arvoinen. Sen jälkeen mä oon laittanut tätä Caudaline tätä Vino Perfect serumia. Ja tääkin on musta tosi hyvä. Tässäkin mulla on just tämmönen pieni putilo, mutta kivat on nyt tästäkin iso purkki, koska tosta mä oon tykännyt. Siis mun mielestä kaikki nämä tämmöiset minituotteet on kyllä söpöä, kun ne on niinku aina niinku samannäköisiä just kuin noi tommoset isot, mutta niinku tälleen miniversiossa. Mä oon tykännyt tosi paljon tästä Claire'sin Rich Moist Soothing Creamista. Ja tää on oikeesti nyt tänä aamuna tyyliin otin viimeiset täältä, että on niin ihan loppu. Niin tosta nyt sitten isompi versio. Ja mä tykkään tästä, koska tää ei niinku, tää on niinku oikeasti aika niinku paksua rasvaa, mutta jotenkin tää ei jää semmoiseksi niinku rasvasen oloiseksi iholle. Että tää niinku imeytyy tosi hyvin ja niin, ei näytä silleen rasvaselta. Mutta niin, tätäkin mä kyllä erittäin lämpöisesti suosittelen, jos sulla on niinku vähän niinku kuivempi iho tälleen talvella. Sitten mä en kestä jotenkin niin sulosia, kun mulla on tämmöiset miniversioja, ja mulla on sitten kaikista näistä tämmöiset isot. Mut sitten täällä on vielä muutama juttu, mitä mä ostin. Mä ostin lisää finnilaastareita. Sitten mä tilasin lisää tätä Oriben tämmöstä, mikä tää on? Tämmöstä niinku hiusseerumia, tämmöstä niinku hoitoainetta, mikä jätetään hiuksiin. Sitten mä tilasin tän Ole Henriksenin tämmösen niin kuin lip treatmentin. Mulla on tää semmosena niin kuin pinkin värisenä tai semmonen punertava. Se on joku, mikähän se on, joku mansikka. Niin sit mä halusin toisenkin tämmösen, koska mä tykkään siitä tosi paljon. Mun mielestä se on tosi hyvä huulirasva ja sitten on kiva, kun siitä tulee niinku kiiltoa ja väriä huulille. Niin tää oli tyyli joku crème brûlée. Tää väri, joo. Tuoksuu aika makealta. Tosi makealta. Sitten mä en tiedä, kun mä ostin tän, niin sit siinä tuli kaupan päälle tämmönen samalta Ole Henriksen merkiltä tämmönen Banana Bright C-vitamiiniseerumi.
musta tuntuu, mulla on joku muistikuva, että mulla on ehkä ollut joskus niinku tätä Banana Bright ihonhoitosarjaa, mutta mä en oikein muista, millainen se oli. Otetaan tämäkin testiin. Sitten on tämmönen Narsin poskipuna, koska mulla on tosi paljon niinku voidemaisia, mutta sitten kun mä yleensä tykkään laittaa niinku voidemaisen pohjalle ja sitten niinku puuterimaisen poskipunan siihen päälle, ja mulla on nyt oikeastaan vaan niinku yksi, niin mä halusin sitten niinku tämän sävyisen vähän tämmöisen niinku persikkaiseen taittavan poskipunan. Niin mä otin sitten ja siis mä otin tän nyt matkakokoisena, koska musta mä en niinku ikinä käytä mun niinku meikkiä loppuun ennen kuin ne sit menee vanhaksi. Niin sitten mä mietin silleen, että no miksi mä tavallaan ostaisin täyskokoisen tuotteen, kun voin ostaa halvemmalla matkakokoisen, joka kuitenkaan tuskin loppuu multa kesken ennen kuin se menee huonoksi. Ja sitten tää on muutenkin tosi söpö tämmönen pieni, niin sitten jos lähtee reissuun, niin ei vie paljon tilaa. Okei, no niin. Nyt aloitetaan täältä. Siis katsokaa nyt, kuinka paljon tavaraa tähän on kertynyt. Jotain meikkejä, meikkipussukkaa ja hiushoitotuotteita. Mun mikki. Ja sitten mä tuolta kaapista yksi päivä kaivelin kaikki mun tämmöset rasvanäytteet sun muuta. Niin, että mä katson vähän läpi, mitä mulla on, niin nekin jää nyt tohon. Niin tää kaos tästä nyt pitäisi saada siivottua pois. Niin mä laitan takaisin tänne nää tuoksutikut ja tuoksukynttilän ja koru simpukan. Okei, sitten aloitetaan pyykkihommat näille siveltimille. Siis mä pesen mun meikkisiveltimet aina vaan tämmöisellä siis kasvojen puhdistusaineella, mikä on tullut jossain näytteenä, mutta mä en käytä tätä, koska taisi mulle liian kuivattavaa. En mä tiedä, mun mielestä tää on toiminut hyvin ja eipähän me hukkaan tää ja tulee puhtaat siveltimet. Siinä on nyt siveltimet puhtaana kuivamassa nätisti pyyhkeen päällä. Siis oikeesti kyllä täytyy sanoa, että ei tommonen meikkisiveltimien pesu, niin ei siinä kauaa mene. Pitäisi kyllä vaan useammin tehdä se. Sitten täältä seuraava potilas pesuun. Mä teen näissä ensin silleen, että mä otan nämä irtohiukset pois kaikista näistä osista. Ja sitten mä laitan tänne lämmintä vettä ja fairia ja sitten mä laitan tänne vähän likoamaan. Sitten nämä osat pääsee kylpyyn. Siis näihin kaikki osiin tarttuu muotoilutuotteita hiuksista. Sitten kun tässä on tää filtterijuttu, niin tääkin aina silleen vähän alkaa tukkeutuu. Niin tässähän tulee mukana se semmonen harja. Niin sillä mä aina välissä harjailen tätä, sitä meinaa mennä tukkoon, mutta musta tuntuu, että se aina parhaiten lähtee kuitenkin tälle vesipesussa. Tai täällä kun sitä liottaa. Sitten saa olla siinä jonkun aikaa ja sitten mä huuhtelen ne ja vähän tolleen hankailen vielä tuolla vedessä ja sitten kuivumaan. Nyt mä aion ottaa jäätelöä. Tämmönen pipari ja taikina jäätelö. Ja siis tää on oikeesti tää on parasta tämmöistä piparijäätelöä tai mitä tahansa joulujäätelöä, mitä mä oon syönyt. Tää on ihan taivaallista. Niin, nyt mä ajattelin istua täällä ja syödä jäätelöä ja sitten aloittaa värittää. Koska mähän ostin silloin sieltä, mä ostin suomalaisesta kirjakaupasta tämän värityskirjan, missä on tämmöisiä jouluaiheisia kuvia. Tää jotenkin kutsui mun nimeä. Siis tietysti kun mä etin TikTokista just semmosia näitä kirjoja nimellä. Ja sitten mä näin kuinka hienosti ihmiset on värittänyt näitä. Osaa tehdä kaikki varjostukset ja valokohdat ja kaikki tämmöiset. Niin sitten mut tuli ihan semmoinen fiilis, että no en mä osaa yhtään noin hienosti värittää. Että näistä tulee ihan rumia näistä mun kupista. Mutta sitten mietin, että no enhän mä nyt sen takia, että näitä väritä, että näistä tulisi hienoja. Vaan sen takia, että mä saan jotain kivaa tämmöistä rentouttavaa tekemistä, joka on jotain muuta kuin somen selaamista. Niin, että en mä osaa stressiä, että osaanko mä värittää näitä hienosti, että kunhan nyt mulla on kivaa värittää ja rentouttavaa.
Niin tää maksoi 14,95. Mutta siellä oli kyllä paljon erilaisia tämmöisiä, mutta kun joulu on tulossa, niin mä haluaisin ottaa tän jouluteemaisen. Ja sitten nämä tussit. Niin mä en kyllä kestä, että mä en ole koskaan värittänyt mitään. Mä heti ostan 120 tussia. Mutta nämä oli Glasulta tämmönen setti. Tämmöisiä alkoholitusseja. Ja sitten 2 päätä on ohkaisempi pää. Ja sitten paksumpi. Ja mun kaverilla on nää ja se sanoo, että nämä on hyvät. Ja sitten mä just kun mä etin näitä väritysjuttuja, niin sitten mä näin TikTokissa näistä kynistäkin video. Niin no, miksi täältä mennä tänne? No joo, ihan saa. Niin mä näin, että näitä oli kehuttu, että näissä on hyvä hintalaatusuhde. Että ei tyyli muualta saa näin paljon tusseja näin halvalla. Mutta ennen kuin mä alan värittää, niin mä haluan vähän testailla noita tusseja. Ja sit mä justiinsa näin, että pitää laittaa aina joku paperi tähän kuvan alle. Että muuten noi tussit vuotaa läpi sit seuraavalle sivulle. Niin pitää tehdä se. Mutta mä otin vaan joku vihkon tuolta. Ja mä ajattelin vähän testailla näitä. Lopettelen tämän videon nyt tähän, koska olen menossa nukkumaan. Ja mulla itse asiassa loppuu myös muistikortit tilaa. Tuossa näytti äsken, että joku 40 sekuntia. Miten tää toimii? Mutta, oi. Tähän läikähti. Tää toimii. Niin, kiitos kun katsoit tämän mun videon.